7 hengen huoltoretkikunta ja me lennetään Etelä-Mantereelle. Etelä-Afrikan kapkaupungin kautta kuljetaan ja hirveästi on töitä, tosi paljon erityyppisiä. Meillä on vanhoja ajoneuvohallien kattamistöitä, tehdään uudet vaneroinnit, siinä mun kollega Heinosen Petri vastaa siitä. Mä hoidan operaatioita ja aseman ylläpitoa ja sitten meillä on sähkäriä, mekaanikkoa, yksi rakennusmies ja sitten tukihenkilöstössä lääkäri ja kokki kanssa. Niillä pitäisi tärkeä. Kokki on tärkeä ja äärimmäisen tärkeä, koska joka päivä pitää syödäkin. Jos se ruoanlaitto jaetaan, ei ole kokkia paikalla, niin se ruoanlaitto jaetaan toisten alojen ammattilaisten kanssa ja siitä ei hyvä seuraa välttämättä. Me ollaan siellä tuosta marraskuun lopulta helmikuun puoliväliin. Ja tehdään siellä Aboa tutkimusaseman. Siellä on ollut nyt Suomen Akatemian rahoittamia tutkimuksia viimeisten vuosien aikana. Viime vuonna oli aika iso operaatio, niin meillä on ihan tämmöistä huoltotoimintaa, samoin automaattisten mittalaitteiden ja sitten tämmöisten pitkäkestoisten mittausten, niin niitä jatketaan. Ihan lumen profiilimittauksia, paljon siellä on kertymää, sääasemien muistikorttien vaihtoja, meillä on useita sääasemia, pisimmillään 150 kilometrin päässä. Kierrellään siinä lähialueella myös lumitutkan kanssa, maatutkan kanssa ja etsitään uutta reittiä, jolla yhdistetään saksalaisten huoltoreitti ja meidän huoltoreitti ja pystyttäisiin tulevaisuudessa huoltaa sitä asemaa paremmin. Se on todella syrjäseudulla. Sä sanoit muistikortti, niin onko nykyisin, kun on kauhean muodikasta laittaa kaikki pilveen, niin onko teillä kanssa mahdollisuutta sieltä laittaa jonkun satelliitin kautta dataa pilveen vai pitääkö ne ihan fyysisesti korteilla? Niin kun... Meillä on yksi meidän pääsääasema, mistä saa ympäri vuoden näkyy tiedot tuo verkkosivuillakin antarktika.fi:ssä, niin sieltä tulee Argos-satelliittien kautta. Okay. Mutta kun lähdetään 70 leveyspiiri eteläpuolelle tai pohjoispuolelle, niin nämä geostationääriseen satelliitit, jos kulkee nopeammin data, niin niihin onkin vaikea saada yhteys. No ne on vähän kaukana. Ja sitten Iridium-satelliitit, Polaris-satelliitit, mitkä kulkee napojen kautta, niin niiden kautta pystyy tietenkin tietoa siirtämään, mutta se on aika tolkuttoman hintaista. Niin varmasti. Tavallisesti niin kuin netti ei pääse. Meille ei pääse netti. Me ollaan 73 etelässä. Saksa-aseman kanssa 70 etelässä, niin siellä on netti ja sekään ei ole mikään hirveän nopea. Mutta me lähetetään satelliittipuhelimen kautta, niin lähetetään sähköposteja, eli ne on aika pieniä paketteja. Eli me avataan yhteys, lähetetään se satelliittipuhelimen kautta serveriin viestit ja samalla vastautetaan. Ja sitten jotain pieniä parisada kilo pitin kuvia. Kuinka käytännössä meneminen sinne onnistuu? Siis ensin ihan tavallisella lennolla kapkaupunkiin, mutta siitä eteenpäin alkaakin se hauskuus sitten. Reittilento kapkaupunkiin ja sitten Iljusiinilla, Iljusiin 76:lla, tämmöisellä venäläisellä rahtikoneella, niin Venäjän tutkimusasemalle. Se on 6 tunnin lento eteläisen jäämeren. Sitten se jää kiitorata, jolle lasketaan pyöräkoneilla. Sitten on 1000 kilometriä on vielä matkaa siitä Aboalle. Lähdetään länteen siitä ja siellä ei ole mitään varsinaisia lennonvarmistuslaitteita. Norjalaisilla on siinä matkalla yksi jääkiitorata, mutta sitten kaikki muut on tämmöisiä, että tämmöisellä DC-3:sta tehty turbokonversio, missä on tämmöinen Basler BT-67 suksivarusteinen kone, niin lennetään sitten maalaisemmin 1000 kilometriä. Helsingistä Ivaloon, mutta välillä ei ole paljon mitään. No siellä mennään ihan säänehdoilla. Säänehdoilla, että kerran on käynyt sille, että oli kirkas taivas, kaikki säätiedot näytti hyvältä, mutta jäätiköllä oli semmoinen noin 50-100 metriä paksu pilvipeite. Ja nähdään kotivuori, nähdään asema, mutta ei voida mihinkään laskeutua. Ja sitten laskeuduttiin 100 kilometrin päähän ja kaivettiin hätäpakkaukset koneessa esiin ja laitettiin, tai ei mikään hätä ollut, mutta siellä oli teltat ja keittimet, niin laitettiin teltat pystyyn ja perustettiin iloinen leiri ja seuraavana uusi yritys ja jatkettiin matkaa. Onko se leirin sijainti, tuon tukikohdan sijainti sen takia, että Etelä-Afrikasta mennään? Eikö sinne yleensä mennä Argentiinan puolella? Se riippuu ihan niin kuin, kun Etelä-Manner on niin suuri. Australialaiset kulkee Tasmanian kautta ja uusseelantilaiset tulee sieltä puolelta. Ja Christchurchissa näytti olevan ainakin. Christchurchissa on iso Etelä-Manner keskus ihan, että amerikkalaiset kulkee sieltä kanssa ja me taas kuljetaan kapkaupungista, että se on meille kokonaislogisesti järkevintä. Se on suurin piirtein samalla aikavyöllä. Se on 13 länteen se meidän asema, ja tämä Venäjän asema on niin kuin, olisikohan se 5 itään.
Eli ollaan niin kuin aika selkeästi. 2 tuntia on aika, tai 3 tuntia on niin kuin aurinkoaikaero Suomeen verrattuna, mutta 2 tuntia on aikaero nyt. Me edetään GMT-ajassa siellä. Et se on meillä semmoinen operatiivinen aika.